morjesta vaan kaikille. Ensinnäkin tänään sitten mistäs me jauhettais muusta kuin lakoista ja siitä, mihin tämä lakkohomma alkaa niinkö kohtalaisen hyvin menemään ja kuinka alkaa olla aika irvokasta touhua. Täytyy sanoa, että vanhana liittoon kuuluvana tietenkin erosin liitosta toinen, eikö 9.2. Ja tänään tuli kuitenkin vielä niinkö liiton postia, eli siellä taitaa olla aika musta ruukat tuolla eroamispuolella, eli ainakaan vielä ole hyväksytty meikäläisen eroa liitosta. Mutta pois siitä, lähdetään katsomaan tätä SAK:n touhua, niillä on aivan mahtava mainoskampanja, painavaa syy nimellä menossa. Viimeinen kuva oli tämä, että olen hetki ilman polttoainetta tai jotain sinne päin, että se säilyttää sulle työpaikat ja muuta. Ihan pakko oli tähän alkaa niin kuin, tekemään omaa videoa, koska minusta että on niin ehkä SAK:lta pohjan noteeraus. Jos ei se vielä ole niitä pohjan noteerauksia tehnyt, niin tämä on. Ihan suoraa kusetusta. Ensinnäkään työpaikoistahan nyt ei ole näissä lakoissa edes kyse, vaan siellä on poliittinen lakko, jonka johdossa nämä lakkomafiapäälliköt, niin ne on kaikki poliitikkoja, ne on demareita. Aivan sama, kenette niistä googlaatte, niin te löydätte niistä AY-pampusta, jotka tulee julkisuudessa, ne on kaikki demareita. Joka ikinen, ihan laajasta lukien. No mitä tulee sitten tähän polttoaineeseen? Elikkä nythän ne sulki käytännössä kaikki satamatoiminnan, jota kautta esimerkiksi meillekin tulee sieltä Nesteen terminaaleista niin polttoainetta. Taitaa olla Oulu ainoa, jossa porukka on jäänyt niinku töihin ja tekee sitä ahtaajan hommaa ja terminaalit pelaa ja homma rokkaa ja laivoja kulkee ja vienti vetää. Oulu on ainoa meidän satamista tällä hetkellä. Oulu ahtaajille ja muillekin siellä duunareille niin iso peukku. Tää ei ehkä teidän ansiosta oo niin paska tilanne mitä se voi olla, mutta fakta on se, että Oulun satama ei riitä koko Suomen vientiin ja tuontiin. Jos meiltä loppuu polttoaine, mihin esimerkiksi tämä SAK tällä painavaa syy-kampanjalla nyt pyrkii ihan selvästi, siinä on laitettu polttoaine, tämmöinen tankkaa ja kuvaa ja siihen sydään, siihen letkuun. Jos polttoaine loppuu, niin mitä se käytännössä niin kuin tarkoittaa suomalaisen veronmaksajan kulumasta? Se tarkoittaa sitä, että meillä kulkee esimerkiksi kotihoito. Kotihoito kulkee täysin polttoaineen varassa, varsinkin täällä Lapissa, totaalisesti. Menee dieselillä tai bensalla se kotihoitaja sinne tykössä, tekee siellä lääkkeisiin lääkejakoa ja muuta, hoitaa sen vaikka vanhuksen tai vammaisen perusasioita siellä kotiolosuhteissa. Mitä sitten, kun siltä loppuu polttoaine? Mitä SAK, mitä se tekee? Millä se takaa, että nämä, jotka ajaa näillä siviiliautoilla vielä, että ne saa polttoainetta jostakin? Niin haluaisin kuulla sen, että miten tämä tapahtuu. Kelakuljetukset. Ihmiset kulkee hoitoihin kelakuljetuksilla, jotka on pääsääntöisesti toteutettu taksilla. Ja mitä sitten, kun se polttoaine loppuu? Ja meilläkin on niin 450 kilometriä saattaa tulla hoitoon kelakuljetuksella tuolta Pohjois-Lapista porukkaa hoidettavaksi, oliko se sitten vaikka syöpä tai dialyysi tai joku vastaava. Millä ne kulkee sitten, kun nämä taksit, jotka ajaa näitä kelakyytejä, ei saa polttoainetta? Ehkä jäähän sanattomaksi tässä SAK-irvokkuudessa ja vallaa himossa tämä touhu. On vähän sairasta paskaa, suoraan sanottuna. No sitten, mennään seuraaviin. Elikkä nehän on luvannut tämmöisen kriittisen polttoaineen
Eli ei puhuta enää siviiliautoilusta, vaan vaikka pelastuslaitoksesta ja poliisista ja puolustusvoimista ja sen semmosesta. Ne on luvannut. Mutta kun puolustusvoimat ei hoija, ne ei hoija näitä vanhuksia eikä niiden kotihoitoa. Pelastuslaitos ei niitä hoija, kun tarvittaessa. Sitten jos tulee hätää, ja näitä hätäähän varmaan tulee. Sitten joku lääkkeiden kuljetus, niin jaksa uskoa, että SAK tai mukaan AY-pampu tietää, että millä tavalla esimerkiksi lääkkeet kulkee apteekkeihin tai asiakkaan tyköön. Aika paljon kulkee näillä siviiliautoilla. Ja mistä ne saa polttoainetta on hemmetin hyvä kysymys. Sitten siirrytään seuraavaan. Ihan perusjuttu täällä meillä Lapissa. Onneksi nyt on jo kevät, täällä on mahtavaa ilma, 3 astetta lämmintä. Lämmitysöljy. Millä saadaan lämmitysöljyä taloihin? Jos olet esimerkiksi tilannut lämmitysöljyä nyt seuraavalle 2 viikolle, niin, ja sulla alkaa tynnyripohja näyttää tyhjää, niin millä sitten lämmitellään? Varmaan SAK lämpimillä lakkopuheilla. En muuta keksi. Mutta siis miettikää, mitä kaikkea meillä liikkuu polttoaineilla. Ja SAK näillä omilla ulostuloillaan tuo näyttää sen tavoitteen, mikä niillä on. Niiden tavoite on se, että meillä loppuu polttoaine. Että hallitus, Suomen demokraattisesti valittu hallitus, pyörtäisi oman hallitusohjelmansa. Eli kiristää esimerkiksi näillä polttoaineilla. Tämä on ihan sairasta paskaa. Me jollakin tapaa niin ymmärrän, jos me oltaisiin niin kyseessä olisi esimerkiksi työehtosopimusneuvottelut, niin ymmärrän lakkoilu oikein hyvin. Mutta se, että tämmöinen demarijohtoinen, vasemmisto kyllästetty AY-liike alkaa toteuttaa politiikkaa lakoilla. Se ei ole missään nimessä hyväksyttävää. Ja niin kuin me nyt tullaan näkemään, jos ei nämä lakot lopu, niin me tullaan näkemään, millä tavalla se Suomineito menee polovilleen ja aukaisee vielä vähän haaroja. Että antaa tulla vaan saatana. Niin me tullaan näkemään sen. Ja me ei todellakaan tarvita enää edes Venäjää näihin hybridioperaatioihin, koska meidän omat AY-liitot on alkanut politikoimaan ja niillä on aika kova ase siinä. Me toivon, että kaikki duunarit, ahtaajat, kaikki pääsis pian töihin ja saada Suomi taas jaloille. Se Suomineito pitää saada pois sieltä poloviltaa ja saada tämä koko Savotta niinkö pystyyn. Ei tämä niinkö änkyröimällä saatana muutu mihinkään. Ja hallitukselle terveistä, äläkää perääntykö enää tuumaakaan. Te annoitte niille nyt eilen mahdollisuuden neuvotteluihin. Ja mitä ne teki? Tuntia 2 ennen neuvotteluita AKT:n tyyppi kävi Twitterissä manaamassa lisälakkoja. Ei minkäänlaista tavoitettakaan ollut niin kuin näille neuvotteluille. Ne oli päättänyt jo se, että tuli sitä mitä tahansa, niin jatkaa lakkoilla. Ei mulla muuta. Pankaahan kanava seuranta, kertokaa omaa mielipide poliittisista lakoista ja siitä, miten se vaikuttaa sinun elämääsi, jos sulta loppuu polttoaine. Miettikää sitä. Moi!